Martti Aare Jalmari Kainulainen, syntynyt 16. marraskuuta vuonna 1927 Lauritsalassa. Vanhemmat muurari Lauri ja Anna Kainulainen. Ammatti, näyttelijä ja ohjaaja. Teatterityövuosia on kiertynyt lähes 30. Martti Kainulainen aloitti esiintymisen 8-vuotiaana kotiseutunsa Hakalin työväen talon näyttämöllä. Siirtyi 21-vuotiaana ammattilaiseksi Kotkan maakuntateatteriin. Sen jälkeen hän on työskennellyt Lahden kaupunginteatterissa, Kuopion yhteisteatterissa, Helsingin kansanteatteri työväenteatterissa, johtanut Kouvolan teatteria, ohjannut Kotkan kaupunginteatterissa ja nyt parasta aikaa Lahden kaupunginteatterissa. Monista TV-rooleista yksi oli Moreenin Iisakki Nieminen. Tässä ohjelmassa Martti Kainulainen on käymässä lapsuusmaisemassaan Lappeenrannan Hakalissa. Tässä on vielä pystyssä tämä mun lapsuuden kotini, jossa parikymmentä vuotta elämästäni siinä elämän alkupäästä eleleskelin. Ja ihme kyllä tämä miljöö on säilynyt aika tavalla samannäköisenä, mitä se oli silloinkin, paitsi että 30 vuotta on ränsistyttänyt sitä hiukan, mutta muuten samanlaisena pysynyt. Ja tästä noin 100 metrin päässä on Lauritsalan työväentalo, jossa aina sitten nämä ihmiset, ketkä täällä asustelivat, niin toimivat ja viettivät vapaa-aikaansa, jossa ne harrastelivat niitä asioita, joita nyt sanotaan, että tarvittaisiin näitä monitoimitaloja, joissa harrastellaan. Ja tässä, kun ajattelee tätä ympäristöä että, ja sitä köyhyyttä ja puutetta, mikä täällä oli, ja sitä, että noinkin suuren talon, niin kuin tuon työväentalon, kykenivät ne ihmiset talkoon hengessä rakentamaan, niin täytyy sanoa, että sivistyksen nälkä on ollut suuri. Mun kehtoani suru souratti, ja askeleeni puute johti. Ja usein silmäiti armaani, vain tuskan kyynelistä hohti. Mä synnyin köyhän lapsonen, vain kärsimysten meren. Mut kaihon kummaa tulonen, on toki syttynyt mun veren. Että kuinka minusta sitten tuli näyttelijä, niin se on toinen tarina, mutta että tämä Lauritsalan työväentalo, joka oli tässä 100 metrin päässä, niin se sinne talutti minun äitini minut 8-vuotiaana esiintymään. Minä harrastin laulamista ja siellä sitten näin lasten lauluryhmässä lauleskelin aina kerran viikossa meillä oli tilaisuus, jossa esiinnyttiin ja sillä tavalla meni vuodet. Ja kun sitten minä pääsin sotaväestä pois ja ei ollut oikein, niin kuin, että mitä rupeisi harrastamaan, niin menin tuonne Lappeenrannan työväen teatteriin avustajaksi. Ja olin siellä avustajana sitten vähän aikaa ja sitten muutin Imatralle ja näin se teatteriharrastus katkesi. Ja siellä Imatralle minä sain postikortin, jossa Lappeenrannan teatterin silloinen johtaja Nestori Huhtanen kirjoittaa tässä postikortissa, että tulisinko hänen kesäkiertueelleen paikkaamaan jonkun näyttelijän roolia. Ja niin minä sitten heittelin arpaa, että mitä tekee ja päätin lähteä. Ja sitten samalla avustin siellä sen talven teatterissa. Sitten olin viemässä yhtä nuottia pois lainasta teatterinjohtaja Huhtaselle ja hän sanoi, että lähdetkö näyttelijäksi Kotkaan.
No, minä huumorintajuisena ihmisenä sanoin, että totta kai sinne näyttelijäksi pitää Kotkaan lähteä. Sehän on ilman muuta se. Laskettelin leikkiä ja Huhtasennekä sanoi, että ei, kun hän tarkoittaa, että ihan totta. Että hänellä on puhelin auki Havaksen kanssa ja poliisimestari Havas oli Kotkan teatterin puheenjohtaja. Ja että siellä tarvitaan nuorta miesnäyttelijää. No mikä näyttelijä minä nyt sitten olin, kun en ollut kuin yhden talven avustajana. Niin mä päätin sitten, että juu lähdetään, kun siinä oli vielä sellainen huumorikin, sellainen vitsiasia, että siellä maksettiin vaan 13 tonnia kuussa palkkaa, kun minä sain jo rautatehtaalla noin 20 000 kuussa palkkaa. Niin kun se palkkakin oli niin vitsikkään pieni ja mä olin poikamies, niin päätin lähteä sinne Kotkaan näyttelijäksi. Taisto kutsuu, taisto vaatii, työväen luokka ponnistaapi. Omin voimin, omin toimin, sortajansa päin. Vuosisatain kärsimykset, ruoskan alla nääntymykset, vääryyden ja pilkan piinan kostavat nyt näin. Vavahtelee valtamusta, mutta jatkaa kidutusta. Luokkataiston paraimmat tyrmiin sen vie, vaan ei lopu sankarjoukko, vaikka luulee kurjahoukko. Riisto luokka juudaksineen, joil on Kainin tie, sillä sittenkin urhoja uljaita vaan päivä päivältä taas joukkoon menosta. 100 tänään, jos joutuu vankilaan, 1000 huomenna jo puolestansa kostaa. Kuule ääntä nyt parhaita sen, oman sielusi kauneinta kieltä, etkö joudu jo joukkoomme, oman onnesikin löydät sieltä. Katso armaa ja hapsosetkin, taisto veikkoonsa ilomielin antaa, hyväks voimansa sorrettujen, ne uuden yhteiskunnan synnyn lahjaks kantaa. Tämä ympäristö ja 30-luvun maailmankuva lapsen mielessä vaikutti sillä tavalla, että kaikesta puutteista huolimatta tämä oli erittäin värikästä ja elinvoimaista seutua. Siis kas ehkä juuri ihmisten puutteen ja köyhyydestä johtuen, niin siis noin kekseliäisyyttä ja kaikkea sellaista ihmiset tarvitsivat paljon tullakseen toimeen. Ja erittäin värikkäitä persoonallisuuksia oli tämä täynnä, tämä pieni kylä. Näyttelijän työlle se, että on lähtenyt, niin kuin sanotaan, tällaisista oloista, tällaisista köyhistä oloista on lähtenyt. Näyttelijän työlle se on merkinnyt mun kannaltani ainakin sitä, että on valtavasti materiaalia ihmiskuvausta varten. On siis niin kuin elämän tuntemus on hiukan pintaa syvemmältä, kun on joutunut niin kuin itse kokemaan ja elämään ja olemaan ja hengittämään sitä, ponnistelemaan itse kaiken sen, mitä muutkin ihmiset ovat tehneet. Kun minä sitten läksin näihin, niin kuin leikillisesti sanotaan, näihin sirkushommiin, niin sitten kaikki ne mun poikakaverini, joiden kanssa yhdessä laumassa juostiin niin kuin varpusparvi pitkin näitä kujia, he ovat lentäneet myöskin oikeastaan pois. Aika moni. Joku on jäänyt tännekin. Yksi on täällä Lappeenrannassa seppänä. Yksi kaveri on laivalevyseppänä Turussa. Yksi on hitsarina Heinolassa. Ja yksi on veturinkuljettajana Kouvolassa ja niin edelleen, että sillä tavalla se meidän lauma on hakeutunut täältä jokainen omalle alalleen. Ja jos minä en olisi näyttelijäksi ryhtynyt, niin luultavasti minä olisin levyseppä.
Keskeltä oksain vihertäväin nousee käsi vartesi tähtiin ylläpäin. Armeija suuri ja voittamaton, työläisnuorten joukko sun juurellas aina on. Johtaus meitä kirkkahin säin, johda kun valkeat hurtat käy meitä päin, kaatua vaikka onnemme ois. Johdollasi katkee orjuuden kahleet pois. Millainen oli sen aikuinen työväenlaulu? Työväenlaulu, se oli sellainen, että se laulu, joka kuvasi noin ihmisten elämää, liittyy tavalla tai toisella siihen ympäristöön, jossa ihmiset elivät. Ja kisällilaulut ja kisäliryhmät ja meillä oli tässä näyttämällä sellainen veijariryhmä, siis lasten raittiusosasto Säteen veijariryhmä. Ja me laulettiin näitä lauluja niin kuin äitienpäivänä äideille ja erilaisissa juhlatilaisuuksissa näitä työväenlauluja. Niihin oli joku aina tehnyt sanat ja usein vanhoihin säveleisiin. Sensuroiko tämä aika niitä sanoja? No, lasten lauluissa tietysti ei tällaista tullut edes mieleenkään, tällaista sensuuriasiaa. Mutta kisällilauluissa, joita laulettiin, niin niissä varmasti tällainen sensuuriasiakin tuli kysymykseen. Että sitä täytyy niin kuin siistiä, sitä ei voinut esittää mitä tahansa. Ja miten räikeitä mielipiteitä tahansa. Siis työväenlauluja laulettiin toisilla sanoilla salassa niin kuin julkisuudessa. Sitten kotona tuolla noin kotinurkilla, niin siellä sitten laulettiin näitä työväenlauluja niin kuin voimakkaimmilla sanoilla, missä oli voimakkaammat ilmaisut. Ja ne olivat varmasti periytyneet ne 20-luvulta ne laulujen sanat. Ja mitä lapset sitten teki sillä aikaa, kun vanhemmat oli töissä, sillä kertaa, kun sattui töitä olemaan vanhemmilla? Nimittäin sehän täytyy aina tässä ympäristössä, piti aina silloin 30-luvun alkupuolella varsinkin ottaa huomioon. Me lapset, me tehtiin sellaisia asioita muun muassa, että tässä ihan lähellä oli sellainen vanha pappa, joka keräsi romuja ja lumppuja, osteli siis. Ja niinpä me harrastettiin tällaista bisnestä sitten kesäpäivät, kun juoksenneltiin vapaana, kun ei koulua ollut. Me kerättiin luita tuolla pitkin tien varsia, pellon varsia, ja sitten aivan erinomainen luun keruupaikka oli tuolla Kaukaan tehtaan lähellä oleva kaatopaikka. Se oli oikein meidän siis hyvä metsästysmaa-alue. Sieltä saattoi löytää jopa sellaisen aarten kuin kokonaisen lehmän kallon. Ja nyt täytyy ihmisillä olla hyvä pohjakoulutus. Ja tällaisia pystymetsähenkilöitä ei varmasti enää kovin monta ole. Ja minusta tuntuu, että minä alan olla niitä viimeisiä, jotka pystymetsän kautta on tähän ammattiin tulleetkin. Että nyt elämme koulutusyhteiskunnassa ja muu koulutus on parempi ja tehokkaampi. Mutta ikävä kyllä he jäävät paitsi näitä kokemuksia. Mä tiedän tieni käypi raadantaan, ei kukkain kultaisille maille. On kohtalo tarsaita lahjoistaan, niin paljon se jätti vaille.
Mut kerta astun taistohon ja murran puutteen teljet. Paremman saamme toki kohtalon, ain yhteistoimin siskot veljet. Mitä siihen tulee, että olenko osallistuva näyttelijä? Jos osallistumisella tarkoitetaan sitä, että osallistun kuin politiikan tekoon, niin en minä politiikan tekoon osallistu. Ei, kun politiikot tekee politiikkaa. Mutta minä haluan seurata, mitä maailmalla tapahtuu. Seurata, mitä ihmiset tekee. Sillä tavalla minä olen osallistuva. Minä otan kantaa niihin asioihin, joita tapahtuu mun ympärilläni. Ja, mutta se, että miten minä työssäni pystyn vaikuttamaan siihen niihin asioihin. Minä pystyn vaikuttamaan siihen täsmälleen saman verran kuin kuka tahansa ihminen pystyy omassa työssään vaikuttamaan asioihin. Toisin sanoen, kun minä kuvaan vilpittömästi niitä asioita ja niitä tuntoja, miten minä koen ympärillä olevan maailman. Olkoon se mitä asiaa, koskeeko se mitä asiaa hyvänsä. Se on minun vastaus siihen, että olenko osallistuva näyttelijä vai en. Pitäisikö teatterityöntekijän osallistua enemmän vaikkapa politiikan tekoon? Minusta tuntuu, että teatterityöntekijöiden pitää osallistua näyttelemiseen ja teatterin tekemiseen enemmän. Minä olen sitä mieltä. Nimittäin jos katsoo avoimin silmin ja kuuntelee avoimin korvin ympärillä olevaa maailmaa ja soveltaa siitä ne näkemykset, mitä siitä syntyy, soveltaa ne työssään, se riittää minusta.